aloitellaan nyt sitten. Tervetuloa tänne Kitkäjoen Käylän Korpihoville Kitkaviisaatteen tämmöiseen kokoukseen, jossa käsitellään tätä. Tässä on asialista näkyy taustalla, että lehdessä oli tämä Tukesin ilmoitus siitä, että Dragon Miningin, joka tähän Käylän Juomasuolle, niin Kittiöpin vartteja on perustamassa sitä uraanilta kaivosta, keskustelun kastamoa ja louhoksia sitten täällä koko Pohjois-Kuusamon osio Etelä-Sallan alueelle, niin nämä kaivosoikeudet on siirtynyt Dragon Mining ja kaivosyhtiön omalle sisaryhtiölle Kuusamon kontille, mutta nämä päätökset, Tukesin päätökset on puutteellisia, niin me tehdään siitä valitus Tukesille, ja pitää olla nyt tässä ihan viikon sisään niin tuolla Tukesissa meidän valitus siitä. Ja sitten tässä muodollisesti pitää päättää myös asiamies, että toivoo, että kokous päättää esimerkiksi, että Kitkaviisat on jo aikaisemmin tehnyt päätöksen, että toimisin asiamiehenä näissä kaivosasioissa. Ja meillä on Kitkaviisaatteen yleinen kokouksen päätös, että me vastustetaan näitä kaivoshankkeita ja tehdään lausuntoja ja vastineita niihin. Ja sitten meillä on, mikä oli lehti mainoksessakin viime viikon Koillis-Sanomissa, että me myös esitämme Tukesille tässä samassa ja myös erikseen laitamme, tässä keskusteltiin tohtori Jari Natusen kanssa, joka myöhemmin esiintyy täällä, niin myös tästä, että laitamme Tukesille, mutta myös elylle ja kunnan ympäristöviranomaisille tämän vaatimuksen louhoksen peittämisestä. Ja tohtori biokemisti Jari Natunen, tämä minun kaivos, tässä on Jari Natunen, ole hyvä, tervetuloa. Ja kiitos kun pääsit tulemaan jälleen kerran keskuuteemme. Niin, tehdään näistä kaivosoikeuksien siirtopäätöksiä, siis se valitus. Ja mä nyt kerron sitä lyhyesti niistä asioista. Ja sitten on kohta tämmöinen, että tehdään tässä yleisessä kokouksessa myös tämmöinen vaatimus tosiaan sitä louhoksen peittämisestä, ja sitten meillä on Kitkaviisaat tehnyt esityksen tästä kansallismaisema- ja maailmanperintöalueesta tänne aina Riisitunturilta Kitkajärven kautta, Kitkajoen kautta Olkapaneeri puistopariin. Niin tämä maailmanperintöalueen lisäksi niin on tämmöinen nyt pari päivää itsenäisyyspäivänä on menee, tulee tämmöinen Suomen luonnonsuojelun liitto, ehtii 100 luonnon helmeä Suomesta, jotka sitten julkistettaisiin vuonna 2017 Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlavuotena, että me esitettäisiin Kitkan vesistö, Kitkan Korkeajoen vesistöä siihen ja siihen liittyviä olemassa olevia puistoja, niin tähän yhdeksi Suomeen saan luonnon helmikohteeksi. Eli tämmöinen olisi täällä asialistalla. Ja sitten ja tähän maailmanperintöselvitykseen on sitten Markku Kemppi myös vielä tehnyt erittäin hyvää taustatyötä, mitä me pyritään tekemään sitä tämmöistä monitieteellistä raporttia UNESCOlle, niin siihen on niinku taustatukea yritetty saada. Ja sitten, kun te olette lehdistä lukenut, niin meillä on kannanotto, tähän yleinen kannanotto, tämän 100 Suomen helmeä lisäksi, niin tähän yleiskaavaa prosessiin ja luonnokseen, niin tehtäisiin julkisuuteen. Ja sitten muita mahdollisia asioita, kokouksen päättäminen. Käykö kokoukselle ja tälle yleisötilaisuudelle tämmöinen esityslista tähän pohjaksi? Että avataan kokous kello ja yleisötilaisuus 18.09 ja järjestäytyminen. Ja tässä niin kuin, pitäisi tälle viralliselle tai tämmöiselle, kun tässä tehdään tämä asiamiespäätös ja sitten tämä 100 Suomen helmeä, päätös, niin pitäisi tehdä tämmöinen päätös, että järjestäytymisen kokouksen puheenjohtaja ja sihteeri, onko esityksiä? Joo, sinä puheenjohtaja. On esitetty allekirjoittunutta. Kannatan. On kannatettu, päätetään, että allekirjoittanut toimii kokouksen puheenjohtajana. Ja sitten pitäisi päättää sihteeri. Onko esityksiä? Joo. Ja
Twitteriksi se on esitetty Tero Kokko ja kannatettu Tero Kokko. Ja sitten tuota, päätetään vielä pöytäkirjan tarkastajat ja jos tulee äänestyksiä, niin äänten laskijat esityksiä pöytäkirjan tarkastajiksi. Tero Kokkolle. Pekka Virtanen ja... Okei, okay. Esitetty... No, vaikka ryhmä sitten. Sitten pöytäkirjan tarkistajan äänten laskijat on Pekka Virtanen ja Risto Lehtonen. Ja mennään tuohon tukeisiin 1919 tehtyyn tuota Kaisuksen siirtopäätöksestä. Valittamiseen ja siitä niin päätökohtaa. Tässä mä niin kuin esittelen tämän tilanteen. Pyrin sen mahdollisimman lyhyesti, että tosiaan tästä jäävi natuiselle aikaa tuo juomassa luokkosalta. Eli Tukesi tosiaan teki tämän päätöksen 19.11. ja Dragon on niin kuin sisaryhtiön perustanut jo tässä vuoden aikana, ja jonka nimi on Kuusamo Gold. Ja tästä oli paikallislehdessä Tukesin päätösilmoitus. Päätöksen tiedotusasiakirjoissa ei kuvattu yhtiöjärjestelyä. Dragon Mining on Australian pörssissä noterattu pörssiyhtiö. Ja sitten Dragon Mining Oy on suomalainen osakepörssiyhtiö, ja tämä Kuusamo Gold on suomalainen osakeyhtiö, ja jolle vain lupaoikeudet siirrettiin. Osaaminen ja resurssit ovat Dragon Mining Oy:llä yhä. Ja oma osakepääoma on vain 5000 euroa ja toimii ostamalla työn ja asiantuntemuksen Dragonilta. Tässä voi niinku kysyä, että kuinka uskottava itsessään tämä Kuusamo Gold on, mutta tämä on niinku taustatilanne. Ja sitten Tukes kaivoslain mukaisten oikeuksien siirtoa koskeva päätös, siis 19.11. niin siis meillä on nämä kaivospiirit, jotka virallisesti on siis voimassa, joista kylläkin me olemme näistä kaivospiireistä valittaneet, koska niistähän tehtiin tämmöinen Tukesin sisäinen pikaluvitus, jatkopäätös ilman yleisiä kuulemiskierroksia, ja sitten meillä on niistä se myös nämä yleiset ja yksityiset edut näiden vanhojen kaivospiirien osalta, niistäkin se valitus sisässä, että siitä nämä kysymysmerkit. Eikä Juomason kaivospiiri täällä Kitkajoen Juomasuolla, Käylä ja Säkkilän kylien välissä. Se on kolmiosainen kaivospiiri, siellä on Juomasuo, Hangaslampi, Pohjasvaara. Siellä on käytännössä kolme kaivospiiriä, jotka on yleisesti tunnetaan julkisuudessa enimmäkseen tämä Juomasuo nimellä. Ja sitten on kaivospiirit niin Sivakka Harjussa ja Meurastuksen Ahossa, ja nämä on tuolla Rukan länsipuolella, Rukan ja Kitkäjärven välissä, pari kilometriä tästä Rukan Marketista länteen kohti Kitkäjärveä ja vähän pohjoiseen siinä välissä. Ja sitten tosiaan tämä Juomasuo 2 on sitten tämä laajennettu kaivospiirihakemus tälle alueelle, johon kaivoslupahakemus. Ja sitten on tosiaan erikseen näitä valtauksia isolla ja Dragonilla, ja sitten lisäksi varauksia. Siis, ensin on varaus, sitten on valtaus ja sitten on kaivospiiri. Ja kaivospiiri on niin kuin niitä alueita, mihin haetaan koelouhintalupia ja mahdollista kaivoksia perustetaan. Ja sitten, mutta nämä laajentus, tai sitten tulisi niin sanottuja satelliittilouksia, niin kuin mitä Kuusumossa on ollut tällä kaivosyhtiöllä tavoitteena. Ollinsuon valtaus, joka on tuolla Kitkan Naatikkajokivarressa Vasarakyppärään ja Haatajan kylistä pohjoiseen kohti Rukaa. Ja sitten Hangaslampi 14, Hangaslampi 7-12. Hakemukset ovat, valtaushakemukset ovat täällä Käylän
Käylän tota, ja Säkkilän kylien alueella. Juoma, se on kaivospiirien ympärillä. Samalla tavalla kuin Petäjävaara hakemus, joka on myös täällä Säkkilän kylän pohjoispuolella. Säkkiläjärven ja Ajakkajärven pohjoispuolella. Kontti Mutka 1-6 valtaushakemukset on taas tuolla Rukan Kantojoen eteläpuolella ja pohjoispuolella. Käytännössä Meurastuksen, Ahon ja Sivakkaharjun kaivospiirien pohjoispuolella. Ja siihen Sivakkaharjun ja Meurastuksen, Ahon kaivospiiriin hankkeeseen liittyviä valtaushakemuksia. Tässä näkyy tämä Drakonin vanhat kaivospiirit. Tässä Juomasuo, Hangaslampi, täällä on Käylän kylä, ollaan täällä parhaillaan täällä Korpihovilla tässä. Ja tästä on niinku kilometri puolitoista Juomasuo, Hangaslampi, Pohjasvaara kaivospiireille. Ja tässä on Pohjaslampi ja Hangaslampi, ja sitten menee Hangaspuro, joka laskee Kitkajokeen. Ja tässä on tämä Juomasuon avonainen koeloos, josta tohtori Jari Natunen myöhemmin kohtelussa kertoo lisää. Ja tässä on sitten tämä, muuten tämä on se laajennettu kaivospiiri tässä, mitä Drakoni hakee. Ja sitten tässä on näitä valtauksia, Hangaslampi, Petäjävaara valtaukset. Tässä on Säkkilän kylä, Säkkiläjärvi, Ajakkajärvi, Käylän kylä, Käylän koulu ja sitten Kitkajoki menee tuossa. Käytännössä Drakoni hakee koko tätä aluetta keskusrikastamolle ja louhosalueelle ja kaivosalueeksi. Ja sitten tässä näkyy, tässä on Ruka-keskus tässä näin, Kuontijärvi, Kuontivaara, sitten tuolla on Ronkaisniemi, Mustosenvaara, Kesäniemi. Ja tässä näkyy Drakonin Sivakkaharju. Sivakkaharju on tuossa kaivospiiri ja tämä on Meurastuksen Ahon kaivospiiri. Ja tämä Kontti Ahon valtaukset, Kontti Mutka ja siihen, niin kuin tämän alueen valtaukset on tässä. Ja sitten täällä on Drakonin Ollinsuo nimisiä moniosainen sirpaalinen valtaushakemus. Jaurasen järvi on tässä, Kouvervaara on tässä, Jäkälälahti, Naatikkavaara, Vasaraperä, Posion tie, tässä menee Vitostie. Niin käytännössä Ruka- ja Kitkäjärven välissä olevia valtauksia. Ja tässä on Pelleveeren tässä Holtinniemen tienvarressa kohti Halkasianniemeä Kitkäjärvellä, niin on Pelleveeren valtaus Säynä ja Vaaraniemen tähän. Pelleveerellä ja Drakonilla on hankkeita niin kuin valtauksia ja varauksia vierekkäin myös tuolla Maanikavaara, Sarvivaara ja Olannon puiston läheisyydessä sillä seudulla. Ja tässä näkyy niin kuin nämä. Tässä myöten näkyy vielä tässä tämmöinen yhtenäinen alue, niin tämä on varaus, Drakon Miningin varaus. Tässä on niin kuin nuo äsken luetellut valtaukset ja kaivospiirit ja tässä on varaus. Drakon Miningin varaus ja tuossa on Drakon Mining Pelleveeren valtaus Kouvevaaraan ja täällä on karenssi Drakonille ja tuota Pelleveeren valtaus Maanikavaarassa, Pelleveeren valtauksia. Täällä on uusi varausilmoitus, joka nyt oli nähtävästi lehdessä. Tähän en ole vielä perehtynyt tarkemmin. Täällä Rukajärven Rukan itäpuolella Rukajärvellä niin on tuossa on GTK:n valtaus ja GTK:han tekee Rukalla ei Rukalla kun Enon tekijöillä tehnyt yhteistyötä ja sopimusta niin ton Drakonin kanssa. Silloin kun oltiin Rukan seminaarissa kysyin GTK:n aluejohtajalta, että kertoisitko julkisuuteen kaikki ne kaivosyhtiöt, joiden kanssa teette yhteistyötä liikesopimuksella. Ja kun GTK on myös konsulttiyhtiö, joka se on asiantuntijaorganisaatio, mutta sitten se tekee myös konsulttitoimintaa.
Ja niillä on liikesopimus ollut ainakin Enon tekijöillä Dragomanin kanssa ja todennäköisesti myös täällä. Tässä on sitten tämä Suolavaaran vaimosuon pohjoispuolella oleva Dragonin valtaushakemus Suolavaaraan Suihingin länsipuolelle. Niin miksi tämä on merkittävä, niin tällä alueella on myös iso First Quantum Mineralsin karenssi, eli valtaushakemus, joka on mennyt karenssiin. Ja tämä karenssi, käytännössä kun karenssi raukeaa, niin sitten sillä kaivosyhtiöllä on lähimpänä valtaus siinä, niin pystyy hakemaan ensisijaisesti sitä karenssialuetta. Ja mun mielestä tämä osa syy, miksi täällä on Dragonin nämä pienet valtaukset sen karenssialueen vieressä. Se on käytännössä Nissinjärvestä tätä Nissinvaarasta Suihinkin tämä väli. Ja se on tässä yleiskaavan luonnoksessa, niin kyllä kaivostoiminta-aluetta, kyllä louhinta ja kyllä kaivostoiminta-aluetta. Se on täysin tämän ankan ulkopuolella. Niin kuin on myös tämä Peldeveeren, Maanikavaara, Sarvivaara, valtaukset ja Dragonin vaihtoehto kakkonen alue, joka oli varauksissa. Eikä tämä kulma käytännössä, tässä on Kuusmo ja Posion raja, niin tämä Kitkäjärven ja Posion rajan välinen ja Maanikavaara Sarvivaaran alue niin on tuossa yleiskaavan luonnoksessa merkitty kyllä kaivostoiminta, kyllä rikastamo, kyllä louhinta-alueeksi. Kuten myös Kitkajoen ja Oulangan puiston väri ja Käylän ja Sukerijärven suojelualueen väli, niin on kyllä louhinta ja kyllä kaivostoiminta. Käytännössä tämä ankkamaali, niin kuin tuolla kartalla näette, niin on vain tästä alueesta tämä. Että nämä valtaukset ja täällä nämä valtaukset on niin ulkopuolella. Mika, tämmöinen tarkoitus, nuo punaiset koot, niin tarkoitti just niitä karenssissa olevia. Niin, karenssia. Niin. Elikkä karenssia. Jotka ei ole nyt kuullut tähän Tukesin päätökseen, mutta joilla on sitten etuoikeus. Niin, kun meillä Kuusamon sisaryhtiö, Kuusamon Goldilla on myös näihin karenssialueisiin varaus. Miten se tähän liittyy tähän, jos katsoo tuota ankkamallia tuolta pöydältä, niin käytännössä tämä ankkamallia kattaa vain tämän alueen tästä tunnetusta uraanivyöhykkeestä. Ja sitten Oulangan puiston ympäristö, Liikasen vaara muun muassa, tämä on täysin kyllä kaivostoiminta-aluetta ja kyllä louhinta-aluetta. Ja sitten myös Kuusinkijoen Paljakan varsi ja Kuusingin ja Kitkajoen väli. Ja tätä mä yritin kaupunginhallituksessa esittää niin kuin muutettavaksi, niin sitä ei tapahtunut. Ja sitten toi Hautajärven, tämä joka on Sallan puolella, tämä Hautajärven uraanivyöhyke, niin se on myös Dragonin varauksissa. Tämä Etelä-Sallan, Ylä-Oulankan jokivarsi ja Savina jokivarret, heti Oulankan kansallispuiston ulkopuolella on myös Dragonin intresseissä ollut tässä vuosien aikana. Ja sitten huomioita kaivosoikeuden kaivosikirjojen siirrosta. Siirtopäätökset ovat tapahtuneet ilman asianajoisten valitusmahdollisuuksia. Ei sisälly kaivosviranomaisen päätöksiä ja oikeuksien jatkamista. Ei ole kirjattu määräyksiä ja velvollisuuksista. Ei tietoa oikeuksien panttauksista. Ei kuvauksia asianosaisista. Ja sitten tässä näen tämän aikajana prosessin aina 93 vuodesta lähtien, jolloin käytännössä silloin Outokummun kaivostoiminnan aloittamisen täällä esti Reino Rinne ja paikalliset kalastuskunnat erillisillä kirjeenmyynnillään vesioikeuteen, jossa he varoittivat, että tämä kaivostoiminta mahdollisesti tuhoaisi Kitkajoen, joka on just saatu koskiensuojelulailla 87 suojeltua. Ja se oli todennäköisesti yksi syy, miksi Outokumpu vetäytyi silloin tästä, vaikkakin koelouhio alueella, niin vetäytyi tästä Juomasuon hankkeesta. Niin, että Reino Rinne oli jo silloin hereillä tässäkin asiassa. Ja sitten tosiaan 2003 meni Polar Miningille. Silloin tässä kaivospiirien siirrossa ei kerrottu paikallisille uraania, eikä silloin ollut paikallisten valitusmahdollisuuksia uraanin osaltakaan. Ja sitten 2006
tämä on, kun jatkettiin ja siirtyi Dragon Miningille, niin silloinkaan oli, tuli jo kauppa- ja teollisuusministeriön oma sisäinen päätös siitä uraaniasetus, jossa ministeri Pekkarinen kertoi, että uraania sisältävät valtaukset ja kaivoshankkeet käsitellään tarkemmin ja annetaan ihmisille laajempi valitusmenettely, niin se ei toteutunut 2007, kun Dragonin kaivospiirejä jatkettiin. Ja sitten tästä puuttuu tuonne 2011 se kohta, mikä mainitsin aikaisemmin tuolla, että kun pikapäätöksellä luvitettiin kaivospiirien jatkoa tälle Dragon Miningille täällä Juomassuolla, niin silloin siitäkään ei tullut virallisia kuulumis- ja valitusmahdollisuuksia ihmisille. Ja siitä ollaan myös valitettu eteenpäin. Ja nyt on tämä 2015 tämä Kuusumo Polko, joka on Dragon Miningin säyryhtiö. Siinä on varmaan kaksi syytä, että kuulostaa paremmalta kuin lohikäärme Dragon Mining. Ja sitten toinen, että se voi olla erillisenä yhtiönä ehkä tarvittaessa myyä helpommin sisaryhtiönä, mutta tämä ei, niinku, ei herätä luottamusta tämä yhtiön rakenne ja sitten tota, ja sitten muutenkin paikallisten ihmisten näkökulmasta niin ei ole näitä velvollisuudet ja tota, niinku, tota, velvollisuudet ei ole kirjattu selkeästi. Toisin sanoen, niin onko tämän sisaryhtiön tai tytäryhtiön perustamisen yksi idea se, että Dragon haluaa niin väistää vastuun aikaisemmista jostain lupauksista tai sitouksista, onko siinä tämmöistä? No tätä, ainakin, tätä on aikaisemmissa eri kaivoshankkeissa tapahtunut, kun yhtiöjärjestelyt muuttuu, niin ne pystyy toteamaan, että ei ole niin edellisten toimijoiden puheista vastuussa. Että, mutta mikä on todellinen syy tälle järjestelylle, niin en tiedä mikä on se todellinen syy. Se on varmasti sama kuin on tankkereissa, että kun jokainen tankkeri, joka siellä Alaskassa kypetelee kiville milloin mihinkin, niin on oma osakeyhtiö, niin se voidaan pistää silloin konkurssiin, että on se varustamo ja sitten se on vain se osakeyhtiö, joka sattuu ajan kivelle. Tässä on ihan sama juttu, jos ne tulee tänne ja jättää esimerkiksi kaivaa ne pois ja jättää ympäristöt riivin raapin. Niin se nyt ei paljon niitä kosketa, jos niitä on 5 tonnia menettää, minkä ne on siihen satsanneet, että sillä pääsee siitä omasta eroon. Tyhjästä konkurssipäätöstä ei saa mitään. Aivan. Pieni korsalla ei ole lainsäädössä. Pieni. Ei mitään vastusta. Ei ilman mitään syytä on tuota Kuusamon kordia perustanut, että joku koira senahaudattu. Joku koira senahaudattu. Todennäköisesti tämä Kempinkin analyysi voi pitää hyvin paikkaan. Ja pitää paikkaan täysin. Ja sitten tota, kysymyksiä, mitä tähän serättää, niin siis mitä vaikutuksia oikeuksien siirrolla on, onko oikeudet pantattu, miksi lupamääräykseksi juomaisun vakuusvaikutuksia ei ole mainittu, miksi lupahakemusta ei kuulutettu toukokuussa 2015 jo, ja vaan vasta nyt tuli valmis päätös. Ja miksi kesken olevaa valituskäsittelyä kaivospiireistä ei ole mainittu? Miksi tukeeseen ei päätökseen ottanut kantaa Juomason 1 ja Juomason 2 tilanteeseen, eli tämä uuden kaivospiirin laajentamishankkeeseen? Miksi tukeeseen ei päätökseen mainit Dragonin rauhaneita ja karessa olevia oikeuksia, joihin Dragonilla on kuitenkin jatkossa etuoikeus? Eli näitä omia karensseja varauksia osalta, mutta sitten myös näitä muiden kaivosyhtiöiden karensseja. Tuossa mitä äsken vielä mainittu, niin siinä First Quantum Mineralsillahan on myös Juumajärvellä se Alajuumajärven eteläranta, eli First Quantum Mineralsin laaja valtaushakemus, joka sitten raukesi ja meni karenssiin, niin, joka käytännössä on siitä Alajuumajärveltä niin sinne lähelle Myllykoskeen ja Basecampia sitä eteenpäin. Niin, näitä alueita, näitä karenssialueita on täällä muitakin. Että vaikka ne raukeaa, niin ne jäävät sillä tavalla tietenkin sinne niin kummittelemaan. Ja tässä on niin muodostamme yhteinen kanta-asia, eli keskustelu. Että tässä esitys on niin kuin meillä, että me tehtäisiin valitus siitä tästä prosessista, ja tässä on pari päivää aikaa meillä muodolla, ja että jättäisi tukea siinä, että tämä meidän esitys olisi, että me tehtäisiin näistä oikeuksien siirrosta niin valitus, ja sitten joko siihen liittäen tai erikseen teemme myös tästä
ja juomasuon louhoksen peittämistä Tukesille. Tämä liittyy siihen, että mä kaupunginhallituksessa kysyin, miksi Kuusamon kunnan viranomaiset ei ole toiminut juomasuon osalta, vaikka se saastuttaa ja sillä uraanipitoista malmia avotilassa, kun suojaamon maaperus on poistettu ja salanta liuottaa sitä ympäristöä ja sitten myös uraanipölyyn ja raadankaasun päästä tulee siitä, että on näin lähellä kahta kylää ja Kitkäjoen matkailualuetta, niin siinä vastaus tuli virkamieheltä, että se liittyy Tukesin päätöksentekoon, että Tukes on tässä vastaava viranomainen. Mutta sitten kun mä oon jutellut tohtori Jari Natusen kanssa, niin hän oli sitä mieltä, että tämä kannattaisi laittaa myös elylle tiedoksi, että laitetaan myös elylle ainakin ja sitten ehkä kopioina myös Kuusamon kunnan viranomaisille. Mä tarkistin sähköpostista, että mä oon laittanut myös aikaisemmin Kuusamon kunnan viranomaisille tästä vaateen, tästä sähköpostitse viranomaisilta, viranomaisten pitäisi toimia, mutta sitä ei ole tapahtunut. Kiitos puheenjohtaja. Miten tuolla ylhäällä Maanikanvarressa meidän kuultiin, että YVA on aloitettu tuulivoimapuisto, se on sielläkin ristissä tämän varauksen kanssa. Ja varauksen haltijalla on oikeus siihen maankäyttöön. Sekin on niin ristiriidassa. Niin joo, no kyllä niin kuin osittain se on sen karenssivarauksen päällä. Mutta sitten siinä on, mitkä myötä, mä en ole varma, että onko ne voimassa enää. Siinä on myös siinä niin kuin tolvan pohjoispuolella ollut pitkään varauksia, mutta en tiedä, onko ne jatkuneet sitten enää. Että se pitää sekin asia tarkastella tässä. Mutta onko tähän nyt sitten selkeä viesti, että teemme tämän valituksen? Eli päätetään tehdä valitus yleinen yksimielinen. Joo, ole hyvä. No, olisiko se niin kuin sillä tavalla, että jos ELY laittaa kyselyn tai tämän saman asiakirjan, niin se pitäisi laittaa vireille panona, että se olisi tällainen virallinen vaatimus myös ELYlle. Että jos tiedoksi laittaa, niin nämä virkamiehet voi ne ohittaa sille kevyemmin. Tehdään näin. Käytämme Jari Natusen asiantuntemusta myös tästä. Ei tällä valituksen tekemisellä mitään voida menettää, jotain voidaan muuttaa. Aivan. Eikä päätetään? Päätetään yksimielisesti tehdä tämä valitus ja myös sitten nämä juomasuon louhoksen peittäminen, josta on aikaisemminkin jo täällä moneen kertaan keskusteltu tässä samassa salissa ja näissä kokouksissa, Itkoviisaiden yleiskokouksissakin. Saisiko vielä pieni? Joo, ole hyvä vaan. Eli niin kun se peittäminen varmaan sitten tarkoittaa sitä, että se tehdään vaarattomaksi sillä tavalla, että siitä ei tule tällaisia haitallisia päästöjä. Että siinähän saattaa olla jotain teknisiä kysymyksiä, että jos siitä peittomaasta pääsee joku läpi tai muuta, että se saattaa olla isompikin tekninen kysymys, että miten se oikein kunnolla varmistetaan, että se tulee sitten lailliseen. Joo, aivan juuri näin. Että teemme tältä pohjalta. Ja sitten no jos tässä samassa yhteydessä nyt Jari Natunen sitten esittelee tämän oman